Miksi kaikkien pitäisi katsoa Hopon Poppo? Mä oon monesti hehkuttanut Leijonakuninkaan olevan mun lemppari Disney-leffa, mutta nyt kun tarkemmin mä ajattelen, sen täytyy sittenkin olla Hopon Poppo. Tää tekele julkaistiin vuonna 1995, eli vain vuosi Leijonakuninkaan jälkeen, joten ei ihme, että tää jäi täysin ison leijonajyrän alle. Ja ylipäätäänkin Hopon Poppoota ei edes lasketa klassikko Disney-leffojen joukkoon. Usein Hopon Poppoista kuullaan puhuttavan Disneyn aliarvostetuimpana leffana, josta harvoin kuulee puhuttavan, mutta itse asiassa viime vuosina Hopon Poppo on yllättäen alkanut nousta kulttiasemaan, jolla on valtavat määrät fanaattisia katsojia. Disneylandissa Hessun poika Max on ollut enemmän esillä, ja ylipäätäänkin hänelle on omistettu ysärihenkinen konsertti lähivuosina, ja kaiken maailman siistejä merchandiseja pyörii siellä täällä. Mutta mikä tekee Hopon Poppoista kuolemattoman mestariteoksen? Hopon Poppo-leffa on kuin suoraa jatkoa Hopon Poppo-sarjalle. Sen sijaan, että Max olisi vielä pieni ja viaton skeittipoika, siitä on kasvanut teini, jota on alkanut kiinnostaa aikuisten maailma ja tytöt. Max on palavasti rakastunut punapäiseen Roxanneen, ja se on valmis tekemään kaikkensa saadakseen tämän huomioon. Niinpä Max päättää järjestää kavereittensa Petyn ja Bobin kanssa Powerline-esityksen koulun viimeisenä päivänä, ja mä vannon, että jokainen meistä halusi pienenä olla kuten Max ja varastaa huomioon koko koulun edessä samalla tavalla kuin Max. Some people settle for the typical thing, living all their lives waiting in the wings. It ain't a question of it. Täytyy muuten pointata, että Powerlinen biisit on varmasti yksi parhaimpia Disney-leffobiisejä, mitä on ikinä kuultu. Fight me, ne on aivan uskomattoman hyviä. Maxin show menee hyvin ja hän onnistuu tekemään vaikutuksen Roxanneen, ja rehtori suuttuu ja soittaa Hessulle tämän pojasta tulleen huligaanin. Max sopii treffit Roxanneen kanssa, Hessu pakottaa Maxin lähtemään kesälomareissulle kalastamaan, Max joutuu perumaan treffit ja keksii tekosyyksi, että se on menossa esiintymään Powerlinen konserttiin Los Angelesiin. Ja näin ollen valtava soppa on syntynyt. Jos ette sanoneet mitä selvä äskeisestä, niin katsokaa se uudelleen vaikka hidastettuna. Yksi isoimpia syitä, minkä takia tämä leffa resonoi ihmisiin, on se, että meistä jokainen voi tietyllä tapaa samaistua siihen, kun vanhemmat pakottaa meidät lähtemään johonkin, mihin me ei haluta mennä. Lapsista teinit symppaa Maxia, mutta vastaavasti vanhemmat symppaa Hessua. Se on vaan huolissaan pojastaan ja haluaa rakentaa hyvää isä- ja poika-aikaa. Lapset näkee Hessun nolona iskänä, joka ei tajua mistään mitään, ja aikuiset Hessun rakastavana isänä ja Maxin vastaavasti kiukuttelevana teininä. Vaikka tää leffa onkin tehty ysärinä ja ajat on hivenen muuttuneet noista, niin silti nämä teemat on kuolemattomia ja ne on aina läsnä. Ja ne käsitellään todella uskottavasti ja yllättävän hyvin tässä leffassa. Hessun ja Maxin yhteinen matka on täynnä hupaisia tilanteita ja tulehtuneita yhteenlyömisiä, joista kaikki johtuu siitä, että he ovat menettäneet yhteyden. Heidän välillä ei ole tarpeeksi kommunikaatiota. Se, mistä mä silti tykkään, on se, että vaikka Max on silmin nähden turhautunut ja vihainen Hessuun, se ei silti ole mikään pahis, vaan se ei vaan yksinkertaisesti halua olla Hessun lähellä. Niistä silti välittyy rakastavat isä ja poika, mutta ne ei vaan hetken ole olleet samalla aaltopituudella. Välillä Hessu ja Max on saamassa konfliktien jälkeen keskusteluyhteyden, mutta harmiksi ne tilanteet aina vähän kuolee kasaan. Ja kaikki ne tilanteet on mun mielestäni vaan aivan sairaan koskettavia, ja mun on todella vaikea katsoa tätä leffaa itkemättä. Tää on samalla mulle itselleni vaan niin tärkeä, mutta samalla toi on niin aitoja tilanteita. Ne molemmat hahmot vaan tarvis ison halin. Hessu ja Max alkaa viimein löytää yhteisen nuotin Hessun antaessa enemmän vastuuta Maxin harteille vain tullakseen petetyksi, kun Max on muuttanut karttaa ja ajattaakin isänsä kohti Los Angelesia Powerlinen konserttia. Ja tässä vaiheessa Hessun pinna alkaa olla täysi. Se ei enää jaksa sitä niskottelua. Siinä vaiheessa, kun Disney-maailman iloisin ja sympaattisin kaveri on näin vihainen, te tiedätte, että kaikki ei ole kunnossa. Ja pienenä mä legit pelkäsin tätä kohtausta, koska tässä on niin valtava jännite ja kontrasti, mitä ei ole ikinä totuttu näkemään Hessusta. Jos siis ignoratan kaikki ne ikivanhat Hessu-animaatiot. Tää Hessun käytös on niin out of place, mutta samalla ne kaikki merkit oli nähtävissä, että jossain kohtaa Hessulla menee hermot.
Hessu ei tulisi ikuisesti kestämään Maxin käytöstä. Tämän jälkeen auto lähtee liiraamaan alamäkeen, Hessu ja Max koittaa pelastaa autoa samalla kun ne purkaa turhautunutta oloaan toisiinsa, ja samalla he kuin puolivahingossa avautuvat asioista, mitkä heidän mieltä ovat painaneet. I was only trying to take my boy fishing, okay? I'm not your little boy anymore, Dad. I've grown up. I've got my own life now. I know that. I just wanted to be part of it. You're my son, Max. No matter how big you get, you'll always be my son. Wow. Tuskin kukaan ootti aikanaan Hessu Hopo-elokuvasta, että se tulisi olemaan näin tuhannen diippi ja upea leffa. Jos olisi ollut pelkkää tällaista hessumaista sekoilua, ihmiset olisi siitäkin tykänneet, mutta mä rakastan sitä, että ne oli vähän kunnianhimoisempia ja ne halusi oikeasti tehdä todella upean tarinan isästä ja pojasta. Lopulta Max kertoo hänen ihastuksestaan ja Hessu antaa full supportin, ne viimein halaavat toisiaan, jotain mitä mä ootin jo leffan alusta saakka, ja Hessu jopa vie Maxin Powerline-konserttiin ja molemmat onnistuu pääsemään lopulta lavalle. Ja Maxin ihastus näkee tämän kaiken telkkarista. Mä mainin aiemmin, että Max on saanut myöhemmin, joskus pari vuotta sitten, oman Powerline-konsertin Disneylandissä. Ja erityisen siistiä musta on se detaili, mitä ne näki siihen konserttiin, koska ne tanssiliikkeet, mitä ne tekee, on täysin sama kuin tuossa leffassa. Ja se saa mun sisälläni niin onnellisen fiiliksen ja niin ison fanipojan raukeamaan. Mennä sanoa laukeamaan, mutta se olisi väärin. Mutta oikeasti, katsokaa! Ja lopulta Max kertoo totuuden koko hässäkästä Roxanelle. Kaikki päättyy hyvin ja leffa on siinä. Hopon Poppon kulttiasema muodostuu varmasti juurikin siitä, että me ikään kuin kasvetaan tuon leffan mukana. Se on sellainen teos, jonka ne Ysärin lapset haluaisi nykypäivänäkin näyttää omille lapsilleen. Hessun ja Maxin disconnecti tuntuu koko leffan ajan tosi aidolta. Se toimii täydellisesti, ja vaikka se onkin tosi hauska leffa ja siinä saa nauraa jatkuvasti, siinä on koko ajan ilmoilla sellainen kiusallinen jännite. Se on kuin aikapommi, joka tulee jossain kohtaa räjähtämään. Mutta milloin? Missä tilanteessa? Ja kun se kuilu Hessun ja Maxin välillä vaan kasvaa, se on todella kiinnostavaa katseltavaa. Se on myös leffa, joka laittaa nuoren ajattelemaan omaa käytöstään uudelleen, ja vanhempaa myöskin. Hessu tekee ilmiselvän virheen, kun se vaan pakottaa Maxin mukaansa ilman, että asiasta voitaisiin edes neuvotella tai edes perustella, minkä takia mennään. Ehkä tämän tilanteen olisi voinut ratkaista jotenkin toisin ja paremmin, ja vastaavasti Maxin ei koskaan olisi pitänyt valehdella Roxanelle. Se olisi voinut vaan sanoa, että hei, mun täytyy lähteä mun isäni kanssa kesälomareissulle, että mun on pakko perua treffit, mutta mennäänkö sen jälkeen käymään? Tai jotain vastaavaa, mutta totta kai nuorelle se tilanne on hyvin vaikea, ja siinä oli pakko löytää joku selviytymismekanismi, eli valehdella. Lisäksi asia, mistä mä tykkään todella, todella paljon tässä leffassa, on se, kun lopussa Roxanne paljastaa, että Maxin elvistelyt ei ollut se syy, minkä takia se ihastui Maxiin, vaan sen nauru, jota Max itse taas piti nolona. I already liked you, Max. From the very first time I heard you laugh. Toi on maailman sypeitä! Tämä on oikeesti niin kaunis sanoma. Mä tykkään kaikesta tässä leffassa ja sen takia tää on mun suosikkileffani koskaan. Onko? Todennäköisesti Disneyn tuotoksista on. Mun mielestä kaikkien pitäisi nähdä Hopon Poppoa. Se on sellainen, joka on säilyttänyt yllättävän hyvin viihdearvonsa, ja mä oon niin iloinen, että nykyään tää leffa saa sitä arvostusta, mitä se olisi aina ansainnutkin, mutta se ei silloin saanut sitä. Se julkaistiin hankalaan väliin, jonka vuoksi useilta se jäi näkemättä, mutta nykyään sitä leffaa ylistetään kaikkialla, sille pidetään konsertteja, paneeleja, jossa ääninäyttelijät on mukana, ja kaikkea muuta. Oikeus on viimein tapahtunut. Mutta mitä te pidätte leffasta? Kertokaa kommenteissa, ja jos ette ole vielä nähneet tätä klassikkoa, niin nyt se Disney Plus auki ja katsomaan se, sieltä se löytyy. Kunhan olette varovaisia, että ette kato siitä sitten sitä jatko-osaa, koska se leffa on aivan syvältä. Mutta kuten aina, nyt ollaan varmaan seuraavassa videossa. Nähdään siellä!